Hyvää iltaa. Sairausvakuutussääntöihin siis odotetaan kevennyksiä. Sillä välillä moni saattaa joutua terveen kirjoihin ilman työkyvyn merkittävää kohentumista. Tässä Kari Hattara ilmoittautuu työnvälitystoimistoon valtuuttamansa Seppo Isotalon toimesta. Ilmoittautuminen on tehtävä tänään, kun vakuutuskassa on ilmoittanut, että Kari pystyy koko päivä töihin sairauksistaan huolimatta. Jos ei olisi tehty tänään, niin Karilta menisi kokonaan tämä sairaspäiväraha, se nollattaisi. Se johtuu siitä, että katsotaan, että Kari on nyt valmis, 100% valmis kevyeseen työhön. Lääkärintodistusten vastaisesti. Karilla on 11 vuodelta lääkärintodistus siitä, että hän ei ole työkykyinen, mutta näistä ei sairauskassa välitä. Tämä mielivalta on nyt rajaton sairauskassalla. Uutiset kertoi keväällä Karin tapauksesta. Tuolloin hän oli vielä sairaskirjoilla. Sairaspäiväraha loppui eilen. Vastaavia tapauksia on tuhansia ja vaikka lievennyksiä vakuutuskassan sääntöihin on luvassa, astuvat ne voimaan aikaisintaan vasta vuodenvaihteessa. Ja kun tämä asia on niin lukkiutunut poliittisesti, että ei ole mitään toivoa poliittisista uudistuksista, niin minulle ei jäänyt muuta mahdollisuutta kuin auttaa yksityistapauksissa. Niitä minulla on nyt 8. Haimasyöpäleikkauksen jälkeen paha sokeritauti on vienyt Karin voimat ja työkyvyn jo vuosia. Syövästähän tämä johtuu ja se leikattiin pois se, mikä tuottaa insuliinin haimaa. Se ei ole ihan tavallinen diabetes. Kari tulee Seppo Isotalon mukaan vielä ennen pitkää saamaan sairaseläkkeen, mutta ensin viranomaisten kommervenkit ja koukirot on käytävä läpi. Yleensä tämä vie vuosia. Erittäin olen pahalla mielellä.